Ai että oli mukava uni. Oli kyllä niin mahtava. Oho, se olikin taas taskulamppu. Täälläpä mennä aamuvessan kautta aamupalalle. Taas joutuu tekemään aamupalaa pelkästään itselle. Siis mä en jaksa näitä aamuja, kun joutuu herään ilman seuraa. Nyt minä otan kyllä itseäni niskasta kiinni ja täytän treffin hakuilmoituksen itselleni. Olen 22-vuotias sporttinen ja mukiin menevä järjestöaktiivi Vaasan yliopistosta. Harrastuksini kuuluu muun muassa hirviaitoihin aukkojen leikkeilyyn. Nyt ei tule ketään. Metsään! Vittu! Tää on niin raskasta. Onneksi tää on hyvä tarkoitus. Onneksi hirviaita on tuossa jo. Mihinkäs mä nyt sakset nyt laitoin? Täällä ne, käsilaukussa. Näin mä vapautan hirveet leikkelemällä aukkoja. Niks naks niks. Ikävä kun on ne huonot sakset. Tiu! Taas joutuu lämpimään tarkastelun, mutta hyvään tarkoitukseen. Harrastan myös kodittomien tonttujen ja puiden halailua. Mä niin rakastan suomalaista luontoa ja näitä ihania puita. Mutta tää on kyllä vähän raskasta tää rämpiminen tuolla metsissä, mutta ei haittaa. Luonto on ihanaa. Pupsista keikkaa. Toivottavasti kukaan nähnyt. Oho, tuollapa on oikein koditon tonttu. Menenpä halaamaan sitä piristämään päivää. Otappa tonttu tosta vähän lämmikettä. Kiitti saada taas pullosta. Haluaisin tavata jonkun ihanan järjestyksen valvojan, joka voisi vahtia minua, kun nautin luonnon antimia. Heippa Markku! Sä oot komeena tänään. Mä niin tykkään susta. Oi ihanaa olla sun kanssa. Täältähän löytyy oikein ihana sieniviljelmä. Näillä mä saan kyllä ihanan tunteen. Nyt taisi kyllä sienet kojottaa saalan kajuuttaa. On aivan mahtava diskoteekki mun pääkopassa tällä hetkellä. Oi. No jos ei tällä ilmoituksella saada seuraa ensi viikon lopuksi, niin ihmettelen, sillä olehan kyllä aika näpsäkkä tyttö. Ja eiköhän sieltä löydy samanlaisia ihmisiä. Minä niin tykkään tästä paikasta.